No niin, eli Burger Lovers festareille ollaan menossa ja täällä on testijoukot mukana. Ollaanko me nyt oltu mitä? 4 vuotta vai jo perätysten täällä ja joka kerta on kyllä ollut niitä niinku ihan timanttisia paikkoja, mutta on kyllä ollut myös vähän niitä keskinkertaisempia. Käydään tsekkaa, että millaista on ja miten paljon jaksetaan ehkä syödä ja testata. Ei varmaan jokaista paikkaa tuu tsekattua. Tämä on kyllä aina tosi hyvä tilaisuus tää Burger Lovers. Täällä tosiaan on niin monta näitä eri burgermestoja ja sitten kun ollaan tällä porukalla, niin sitten on just helppo ottaa yhtä burgeria per koju ja jakaa kesken. No niin, tässähän kävi nyt sitten klassiset, eli kun päästiin tonne alueelle sisälle, niin törmättiin saman tien yhteen tuttuun ja hänen kanssa sitten joku aika siinä höpistiin. Samalla kuitenkin haettiin tosta 2 kundia burgerista ensimmäinen burgeritesti ja sehän tietysti unohtui arvioida kokonaan. Lyhykäisyydessään oli hyvä smash-burgeri, ei mitään oikeastaan erikoista, toimii kyllä ihan hyvin sellaisenaan. No niin, haettiin justiin ruuat ja nyt sitten ruvetaan maistaa. Eli linnaburgeri ei oo smash-pihvi, mutta aika hyvän näköinen tollanen perinteinen pihvi kyllä. Ja mitä siinä on? Juustoa, suolakurkkuu, ketsuppia, majoneesi, sinappia, vissiin jotain kellertävää. Siellä on kivan tommonen mehevä. Aika just tollanen, mikä niinku perusburgeri on kyllä. No niin, nythän meillä onkin mielenkiintoinen oikein kunnon briskettiburgeri. Kyllä näyttää itse asiassa niin hyvältä, että mikä tää oli? Hiidenveden BBQ, että tässä voi kyllä JJ siedä kakkoseksi aika. Katsotaan vielä mikä maku on, mutta siis näyttää aivan törkeä hyvältä kyllä. Mitä hittoa? Voi jo melkein maistaa, miten pehmeitä toi brisketti tossa välissä on. Ja on ihan kunnon palat, ei oo mitään näperrystä. Siellähän on ihan kaksi paksua siivua. Tää voi olla aika jööti kyllä. Kyllä. Hyvä valinta tuonne pohjalle tuollaista kolesunaan tyylistä. on niin hyvä. Ei ole kyllä lihan määrällä säästelty. Täällä oli pari vuotta sitten tuo JJ's BBQ, mikä on kyllä tosi tunnettu ja tykätty salolainen BBQ-mesta. Mutta silloin kun se oli täällä, niin oli just vähän tän tyylistä. Mutta ne oli sellaisia paljon pienempiä sliderityylisiä hampurilaisia. Että tää kyllä niinku tähän niinku Burger Lovers tapahtumahan pariin verrattuna, niin kyllä tämä Hiidenveden nyt sit niinku JJ:sin pieksee siinä, että kyllä tää on oikeesti kun on tämmönen festarimättö briskettiburgeri, mitä voi olla, että kyllä tosi hyvä. Tosi hyvä. On tää maksu 15. Olisi voinut jopa ajatella, että olisi enemmän. Että kyllä 15 ja tässä on niinku oikeesti paljon. Koska musta tuntuu, että just JJ:ssä esimerkiksi se oli lähemmäs 15 se oli tai niinku varmaan pari slideria. Onks joku väliraportin aika? Me käytiin toi 2 kundia ja linna ja toi BBQ-mesta nyt, eli 3 on käyty ja me ollaan nyt jo ihan täynnä, koska toi BBQ-hamppari oli niin tuhti. Mut varmaan joku välihengähdys ja alkoholijuomat tosta nautiskeluun ja uuteen nousuun päästään vielä testailemaan. Ainakin toi Fisu menee testiin. Sitten on toi virolainen turboburgeri ja jos toi grillroomin jono tosta hellittää, niin ehkä me sieltä sit voidaan ottaa testi, mutta toisaalta se on nyt avannut sen kojun myös Helsinkiin tonne teurastamolle. Raporttina niin brisketti ihan helkkarin hyvä. Kyllä brisketti on tällä hetkellä niinku top.
Mutta on pakko sanoa, että se linna oli ihan hito hyvä. Niin. Mutta jos johonkin järjestykseen pitää laittaa, niin kyllä mä pistän sen brisketin tällä hetkellä top ja sitten sen jälkeen linna ja sitten 2 sekuntia. Vaikka 2 sekuntia smash oli hyvä, mutta noihin 2 muuhun verrattuna niin valitettavasti ei kyllä niitten linna yli. Menee ykköseksi. Sulla menee linna. Se oli vaan niin hyvä, koska se oli niin sellainen perus. Se oli tosi hyvä. Siinä ei ollut mitään sellaista ekstraa, millä niinku nostaisi sitä tasoa, koska se oli niin perus ja niin hyvä. Se oli simppeli ja siinä tehtiin oikein ne, mitä siinä perusburgerissa tehdään. Niin sit periaatteessa mä laittaisin sen jopa ykköseksi, koska brisketti on aina hyvää, mutta se, että sä saat siitä ihan perus juustohampparista niinkin hyvän kuin se linna oli. Niin. Se on kyllä totta. Ehkä mun se linna niin. No mä en silti nyt vaihda sitä mun sijoitusta tällä hetkellä. Joo. Se on ok. Tietysti se brisketti on vähän eri, koska sitä on ehkä nyt vaikea arvioida tässä, koska se on niin erilainen tuote, mutta toisaalta tulee toi kalakin ole aika erilainen. Niin tulee, ja sitä on kehuttu paljon. Siinä on vähän liikaa ehkä latautunut nyt niinku odotuksia. Mitä jos se onkin ihan paska sitten? Niin mä oon vähän jännittää, että mitä jos se on ihan huono. Mut joo. Eiköhän oteta jotkut juomat ja annetaan vähän brisketin sulatella. Joo, todellakin. Briskettiburgerin sulattelun jälkeen siirryttiin sitten fisuburgereitten pariin. Tai sitten on niinku mango salsa. Ja sitten tällaista, en tiedä mitä siinä on, joku tilliöljy, salaatti, TMS. On hyvä, mut ei oo tajunnan räjäyttävä. Mut jos mä haluaisin kalaburgerin, niin tollasta pihviä mä siinä odotan, eikä sellainen myös muussattu sellainen jauhettu kalapihvi. Ehkä se vähän on outo, että toi mango-soosi on tosi kylmä tai niinku viileä. Se ei ole mitenkään niinku lämmin soosi, eli siinä se kyllä niinku viilentää sen burgerin tosi nopea. Mutta ihan validi. Fisuburgerin jälkeen siirryttiinkin sitten virolaisen turboburgerin pariin. Eli tää on nyt toi virolaisen turboburgerin ihan tää perus. Siis näyttää pieneltä. Tosi ohut. Vähän surullisen näköinen, mutta makuhan se vain ratkaisee. Onhan se. Sämpylä on tommonen perunasämpylä, eli aika niinku menee mössöksi, mutta toi pihvi kyllä. Tää virolainen turboburgerihan on oikein malliesimerkki siitä, millainen on hyvä perus smash-pihvillä varustettu hampurilainen. Ja okei, se ehkä näytti vähän litistyneeltä ja sitä myötä surulliselta, mutta tässä oikeasti tää maku on aivan uskomattoman hyvä. Joskin pihvi ehkä vähän on reilusti suolattu, mutta mä kyllä tykkäsin. Grill-roomia nyt sitten odotellaan, eli hälytin saatiin, mutta jonon pituus on 45 minuuttia, että vähän aikaa saa sulatella, että sieltä tulee. Ei mitään. Venaillaan. Joo. Näyttää siis toi pihvin reuna ihan sikahyvältä. Ja siis soosia on reilusti. Ja on siellä punasipuli vähän pilkottaa ja suolakurkku. Mitä tähän nyt hirveästi voi sanoa? Onhan tää nyt aika buena. Tulisuus on mun mielestä hyvä. Ehkä tämä just niinku toimii, tai niinku ihmiset varmaan ränkkää tän siinäkin mielessä paremmaksi. Ylipäänsä tää grill-roomina, tai ainakin tässä hampparissa toi pihvi ei ole niin tippurinen ja suolainen kuin esimerkiksi tuossa turbon, mikä oli tosi hyvä myös. Vähän hillitymmin on tähän laitettu, eli tää varmaan niinku just sopii useammalle ja sen takia tää varmaan on tosi suosittu. Jos mä nyt ymmärsin oikein, niin tää oli vaan niinku tänne festareille tehty. Eli tällaista hampparia ei välttämättä sieltä paikan päältä saa.
Eli tää oli ihan nimetty, että tää on Burger Lover Festivaali spessu. No niin, eli meidän päivä tässä Burger Lover Festareilla alkaa olla ohi. Aika monta ehdittiin testaa. Ehkä meidän voittajaksi ykköshamppariksi kuitenkin nousi toi grillruumi. Iso hype ton koko mestan ympärillä Hankasalmelta kotoisin ja nyt Helsinki avannut pienen rekan tähän kesäksi. Nyt tässä Burger Loversilla myös mukana. Ja sitten tää BBQ-mesta, mistä sai briskettihamppari, aivan loistava. Ja muut sit jää ehkä näitten jalkoihin kumminkin, mutta noista mitä nyt käytiin, eli 2 kundia, Turbo Fishburger, Linnaburger, niin Linnaburger tarjosi tällaista niinku perinteistä burgeria ja oikein erinomainen, hyvä, mehevä pihvi, jos ei tykkää smash-pihvistä, niin ehdoton suositus sille. Sitten toi turboburgeri, aika hyvä smash-pihvi, rapee. Jos et tykkää tosi suolasesta, niin sitten jätä väliin, koska on ehkä jonkun makuun liikaa suolaa. Sama homma 2 kundia, mutta molemmissa smash-pihvit kyllä tosi hyvät. Ja sitten tää Kangasniemen Fishburgeri, jos tykkäät kalaburgerista, niin sitten toi on just sun homma, eli tosi rapea, paneroitu kalafilee. Mut tällainen oli meidän Burger Lovers päivä Helsingissä. Ja jos tykkäät, niin tykkää, ja ehkä mä sekoilen joskus toistekin jotain vlogia, jos oli hyvä. Moi moi!